Minulta pyydettiin aikanaan esitys aiheesta, millaisia luontoarvoja, luontoalueita ja luontoasioita pitäisi Helsingin kansassa kaupunkipuistossa huomioida. Yritin parhaani mukaan päästä eroon tästä esitelmästä, mutta en onnistunut. Olen muuten johtuen lähinnä siitä, että harrastan hieman liikaa Helsinki, Espoo, Vantaan kaava- ja kaupunkimetsäasioita, minkä takia missään vaiheessa en ole pystynyt riittävässä määrin perehtymään kansallisen kaupunkipuiston nykytilanteeseen, joka koko ajan muuttuu. Nytkin kuulin tämän kokouksen alussa, että tilanne on taas tällä viikolla kehittynyt suotuisaan suuntaan. Tämä on hieman liian pessimistinen tämä esitykseni. Nyt mä kaipaisin vähän valoa. No joo, tämä on tosiaan tämä valtuustalote, joka seikkaili jo tässä Eevan esityksessä. Erinomaisen hieno ja kaunis esitys, ja tässä on todellakin niin keskeiset ytimet myös Uudenmaan piirin puolesta. No, mä mietin tätä näin niin kuin tämmöisenä niin kuin luontoalan sekatyömiehenä, että kun pääkaupunki lopultakin tulee tämän kansallisen kaupunkipuiston saamaan, mä itse suhtaudun hyvin optimistisesti siihen, että tämä hanke etenee täällä seuraavan 1,5 vuoden aikana, niin siihen tarvittaisiin ympäristökasvatus ynnä muista syistä, niin olisi tarpeen saada nämä kaikki keskeiset Helsingin luontoelementit. Ja koska itsellä on tämä, miten se nyt sanoisi, neljännes vuosisadan jatkunut metsäkiinnostus, niin toki Helsingissä on hyvin tärkeää, että kangas-, kallio- ja lehtometsät huomioidaan. Ja asia, joka on joillekin ehkä uusi, mutta aika moni enemmän niin kuin Helsingin luonnon kanssa touhunut on tiedostanut viimeistään 2000-luvulla, että täällä on säilynyt hirmuisen arvokkaita luontoalueita. Myös suojelun ulkopuolella on maakunnallisesti arvokkaan luontoalueen kriteerit täyttäviä, myös valtakunnallisesti merkittäviä alueita. Ja ne on toki sitten, mitä arvokkaampi kyseinen kohde on, niin, tai luontoarvo, niin sen olennaisempaa on se, että kansallinen kaupunkipuisto myös tuo näitä piiriinsä. No, toki myös Harjuniemet on syytä saada nämä muutamat mukaan, nämä maanpäälliset ja sitten niihin liittyviä merenalaisia alueita. Helsingin kallioluonto on myös itsessään todella monimuotoista, ei pelkästään nämä metsäiset kalliot vaan muut. No, vaikka itse tämmöinen niin sanottu metsien rakastaja olenkin, niin tokihan myös luontojärjestöpuolella toivomme, että nämä keskeiset pelto- ja niittyalueet niin tulee tämän kansallisen kaupunkipuiston piiriin. Tarkoittaa muun muassa Vantaanjoen varsia ja Viikin keskeisiä, Viikin kosteikkoalueen ympäristön peltoja. No, toki sitten historiallisista ja luontosyistä, niin Vantaanjoki tulee joka tapauksessa olemaan kansallisen kaupunkipuiston ydin. Kiinnostavaa olisi se, että saataisiin myös näitä erilaisia purokohteita mukaan. Ei välttämättä kokonaisina, mutta vähintäänkin edustavia otoksia. No, Helsinki on myös saaristoa ja vettä, ei pelkästään tämä 212 neliökilometriä manneraluetta. Et toki tämä saaristoluonto ja vedenalainen luonto, mikä ilokseni huomasin, että muun muassa Velmu oli mukana Jukka-Pekka Flanderin esityksessä myös. Et toki myös vedenalainen luonto pitää huomioida. No, toki sitten, kun on tämä valtakunnallinen, tai siis on niin sanottu tarve saada hankkeen piiriin merkittävää luonnonperintöä, niin silloin toki tarkastellaan myös Helsingin nykyiset luonnonsuojelualueet, natura-alueet, Helsingin uusimman luonnonsuojelman kohteet, sijainniltaan hankkeen kannalta järkevästi kytkeytyneet kohteet. No, sitten tämä merkittävää, ja on hyvä, että koko aina jatkuvasti pidetään esille, ja ennen kaikkea Jukka-Pekka on pitänyt loistavasti esille, että ihan tähän, niin kuin, että tähän kansallisen kaupunkipuiston niin kuin tavoitteisiin on jo kuulunut koko ajan se, että pitää kytkeä myös ulkopuolisia alueisiin. Että nämä on, ennen kuin nämä ekologiset verkostot ja ekologinen kytkeytyneisyys todella ymmärrettiin Suomessa, niin se oli aika hauskaa, että oli kansallisen kaupunkipuiston lakiteksteissä ja tavoitteissa mukana.
Eli pyritään siihen, että nämä tuleva puisto ei ole irrallinen näyte, vaan se on niin kuin kytkeytynyt voimakkaasti myös ulkopuolelle. Toki silloin on erityisen tärkeää tämä itäinen osuus, Östersundom, Sipoonkorpi, mutta myös Espoon suunta, Espoon saaristo, Laajalahdet. Jonkin verran myös Vantaan puolta, onhan esimerkiksi osa Helsingin keskuspuiston pohjoispuolista alueista, niin ne jatkuu myös Vantaalle esimerkiksi. No joo, tässä on muutama kuva näistä helsinkiläisistä luontoaarteista. Tässä on kuva Uutelasta. Esimerkki valtakunnallisesti merkittävästä alueesta, jos esimerkiksi verrataan sen nykyistä lahottajalajistoa. Ihan pesee hyvin lajistoltaan niin monet Uudenmaan vanhojen metsien suojeluohjelmakohteet. Eriasteisia rantojen kosteita lehtoja. Näitä löytyy sitten eriasteisina versioina, muun muassa Haltialan alueelta, Helsingin keskuspuiston pohjoispuolelta niin isosti. Merirastilan lahopuustoisia ranta-alueita. Et mikä tahansa Helsingin kansallinen kaupunkipuisto tulee olemaan, niin on selvää, että stadin story ja myös luonnonsuojelulliset perusteet niin nostaa nämä ranta-alueet niin kuin todella omaan arvoonsa. Ne on todella tärkeitä, sekä mannerrannat että sitten saaristoalueet. Ramsinniemi, erinomaisia rakentamattomia monipuolisia ranta-alueita, sopivat myös kalastukseen. No joo, siinä on nyt käyn puuntamalla kartalla esille, että esittelen tässä tiettyjä elementtejä. Tässä nyt on nämä nykyiset natura-alueet ja perustetut suojelualueet. Ne näyttää nyt sitten sen, että kun tässä on, miten se nyt sanoisi, itse kyynikkona, kun tätä kansallisen kaupunkipuistohanketta hieman syrjästä seuraa ja sivusta seuraa, niin koko ajan näkyy se, että tämä minimivaihtoehto vaikuttaa olevan jonkinasteinen variaatio Helsinki-puistosta, joka on täällä oleville ihmisille tuttu hanke. Niin täällä pelkästään suojelualueiden kannalta niin huomaa, että nämä monet Helsingin keskeisistä alueista, niin suojelualueista, niin sijaitsee Helsinki-puiston vaikutuspiirin ulkopuolella. Eli jos me halutaan nämä keskeiset, nyt jo suojellut luontokokonaisuudet kytkeä tähän mukaan, niin on lähdettävä myös idän suuntaan. Tämä näkyy varmaan hirvittävän huonosti. Tämä oikeastaan muistuttaa vain yhdestä merkittävästä aineistosta. Kun Helsinki rakensi uusimman luonnonsuojeluohjelman 2015-2024, niin samassa yhteydessä tehtiin myös metsäverkostoselvitys. Ja siinä yhteydessä punnittiin Helsingin tiedossa olevat luontoarvot tämän niin sanotun vanhan Helsingin alueelta, ei Östersundomin alueelta eikä kattavasti saaristoalueelta. Mutta sen yhteydessä, tämä on mielenkiintoinen kartta, ehkä tässä on tällainen, niin kun paikkatietoaineistot kehittyy riittävästi, niin pystytään tekemään tämmöinen luontoarvokerroksien pohjalta tapahtuva arviointi. Eli mitä punaisempi joku alue on, niin sen enemmän sieltä on tunnistettu merkittäviä luontoarvoja. Tässä esimerkiksi itäosassa pomppaa hyvin kauniisti niin Uutelan alue esille. Pomppaa ainakin tässä ruudulla, en tiedä pomppaako tuossa takana. Toki tässä on kaikessa kulkee rinnalla se, että luontoarvoja löytyy sieltä, missä selvitetään ja missä ei selvitetä, niitä on vähemmän. Että tämä ei ole sillain niin kuin kattava, mutta tämä on tähän mennessä varmaan Suomen kaupunkien tekemistä niin kuin tämän tyyppisistä harjoitelmista niin yksi vakavasti otettavin. Kunhan tunnistaa puutteet, kuten se, että saaristoalueen tietopohja on selvästi huonompi. Tässä on samaan selvitykseen liittyvä metsäverkostoselvitystä, laajojen yhtenäisten yli 40 hehtaarin luontoalueiden, metsästealueiden niin kuin karttaharjoitus. Tässäkin havaitteet, vaikka tämänkin kriteerit on sellaisia, että mä en itse niitä täysin allekirjoita, koska myös Helsingin keskuspuisto on tosiasiassa myös Liito-Oravan kannalta niin täysin kytkeytynyt, yli 800 hehtaarin möllykkä. Niin tässä havaitteet myös sen, että jos me halutaan saada tähän niin kuin laatua, virkistyskäyttöön sopivuutta ja muuta, niin meidän pitää ottaa erityistarkkailuun kaikki nämä isoimmat yhtenäiset viher- ja luontoalueet. Tämä on sama selvitysaineisto, eli tässä on nyt valittu sitten tämmöisiä niin sanottuja metsäverkostoselvityskohteita, missä on erityisiä
tunnistettu monia arvoja. Ja tässä on pohjalla nyt tämä niin sanottu Helsingin vihersormi pohja. Ja tämä on varmaan se, että olin hyvin tyytyväinen, kun Eeva Kuuluvaisen esityksestä kuulin tänään, että ilmeisesti tämä tarkastelualue kuitenkin on niin kuin siirtymässä kohti tämmöistä, miten se nyt sanoisi, laajahkoa. Että myös nämä keskeiset vihersormet, ehkä lukuottamat läntistä, joka on aika pirstoutunut keski- ja pohjoisosaltaan, niin toivottavasti ne saadaan mukaan tähän. No joo, tässä on sitten pakko pikkusen mainostaa myös luontojärjestöjä, että me teimme 2014 niin aika ison viiden ympäristöjärjestön koosteesityksen, missä määrittelimme noin 218 luontoarvoltaan merkittävää metsäaluetta. Nämä olivat semmoisia, mitä esitettiin suoraan niin kuin luonnonsuojelu- tai luokohteina Helsingin yleiskaavaan. Tämäkin on semmoinen, että itse niin kuin luontojärjestötoimijana yksi tavoite tässä kansallisessa kaupunkipuistotoiminnassa on se, että näistä nyt mahdollisimman moni olisi hyvä saada tähän tulevaan puistoon ja myös ennen kaikkea tarkastelualueeseen nyt alkuvaiheessa. No joo, nämä on tehty pikkusen ehkä, koska tilanne kansallisessa kaupunkipuiston kehikossa muuttuu koko ajan, niin nämä on tehty noin viikon vanhoilla tiedolla. Mutta se, mitä niin kuin luontojärjestöpuolella on puhuttu, niin meillä on tavoitteena ollut se, että kun ruvetaan tekemään tarkastelua, niin se ensi vaihe niin on syytä varmistaa se tilanne, jossa kaikki perustelut, ehdotukset ovat mukana, ettei synny sitä tilannetta, että kesken prosessi joudutaan kritisoimaan rajauksia ja muita, ettei ole otettu keskeisiä ja tärkeitä osa-alueita huomioon. Et se on opittu, että laajentaminen on vaikeampaa, mutta supistaminen on helpompaa myöhemmin. No joo, se, että Helsingin puisto on joka tapauksessa lähtökohtana riittämätön, mutta tokihan se on tunnistettava sekin, että tunnustettava, että mikä tahansa järkevä kansallisen kaupunkipuistohanke Helsingissä niin sisältää myös Helsingin puiston. Siinä on myös huomattavia arvoja. No joo, sitten nämä viralliset hahmotelmat viittaa siihen, että mitä on itse nähnyt, vähän suppeampia esityksiä ja muita, niin toki on tärkeää, että itäinen saaristo, Itä-Helsingin kulttuuripuisto, ydinalueet, Vuosaaren luontoalueet ja kytkeytyminen Östersundomin ja Sipoonkorven luontoalueisiin. Että ne pitää olla mukana siinä, että muu on niin kuin tarkastelualueen osalta epätyydyttävää. Lännessä on sitten hyvä saada mukaan nämä Pihlajasaaret, Melkki, Lauttasaari, Etelä- ja Länsiranta, Seurasaari, Seurasaaren selkä, Meilahden ulkoilupuisto sekä Talin virkis- ja luontoalue, mukaan lukien Talin golfkenttäalue, mutta ennen kaikkea ne ympäröivät hienot metsäalueet. No, seuraava liittyy siihen, että kaikki me tiedämme, että Helsingissä vallitsee tällä hetkellä hyvin mielenkiintoinen poliittinen ilmapiiri suhteessa Helsingin yleiskaavaan. Ja myös virkamiehillä on omia intressejään edistää tätä kyseistä kaavaa. Niin tässä vaiheessa on todella tärkeää, että tämä ei-lainvoimainen oikeusvaikutukselta vähän epämääräinen, siis rakentamispikseli A2, joo, ollaan menossa eteenpäin. Että ne ei saisi antaa liikaa vaikuttaa tähän niin kuin tarkastelujen rajaamiseen, että semmoinen hienosääntö ja poliittinen kokonaispunninta, niin se tullaan Helsingissäkin varmasti tekemään, mutta se olisi hyvä tehdä vasta tämän prosessin loppuvaiheessa. Tässä nyt oli viittaus tähän, muistutan sitten, lähdetään tämmöinen informointi, että vaikka Helsingin Sanomat ei sitä ole kirjoittanutkaan, niin luontojärjestöt, eli Helsingin luonnonsuojeluyhdistys ja luonnonsuojelu Uudenmaan piiri, tosiaan valitti korkeimpaan hallinto-oikeuteen koko tästä Helsingin yleiskaavasta, ei pelkästään näistä yksittäisistä kipupisteistä. Että on ihan vielä jonkinasteinen mahdollisuus myös siihen, että Helsinki rupeaa rakentamaan uutta yleiskaavaa tuossa vuoden sisällä. Toki suurempi todennäköisyys on siihen, että korkein hallinto-oikeus hyväksyy tämän kaavan. Mutta. Okei, kiitos.